vuonna 1964 perustettiin myös Elämä ja valo ry, tai se nykyinen nimi on Elämä ja valo ry. Silloin tämä nimi oli Suomen vapaa evankelinen romanilähetys ry. Perustettiin Vihtavuorella elokuussa 1964. Ja tässäkin oli lähtökohtana se, että Jumala puhui yksityisihmisille. Semmoisen asian haluan vielä mainita siitä historiasta. Siinä oli tämmöinen Einar ja Hertta Virjo, suomalaisia valtaväestöön kuuluvia ihmisiä, jotka erittäin voimakkaana moottorina olivat tämän järjestön perustamisessa. Heillä Jumala oli antanut tämän näyn romanikansasta ja kerrotaan, että Hertta oli ja Virjo myös olivat tämmöisessä romanijuhlilla jossakin päin Suomea ja siellä sitten tilaisuuksissa oli kerätty kolehteja aina silloin tällöin ja sitten taas jälleen oli tulossa kolehdin keräys, niin Hertta huomasi, että hänelle ei ole enää rahaa antaa. Mutta hän otti paperin palasen, piirsi siihen sydämen ja kirjoitti siihen sydämen sisälle Hertta. Ja tällä tavalla hän laittoi sitten tämän paperin palasen sinne kolehti haaviin ja tällä tavalla hän halusi osoittaa Jumalalle, että minä annan itseni. Ja hän halusi nimenomaan antaa itseni Jumalan käyttöön romanien parissa. Ja tämä oli se alkusykäys siihen, että myös tämmöinen järjestö perustettiin.